Lämpimästi, oikein lämpimästi tervetuloa tähän YES-verkoston kuntawebinaariin. Tällä kertaa meillä on aiheena yrittäjyyskasvatus ja elinvoima. Me tallennetaan tämä webinaari. Meillä on luvassa mielenkiintoisia puheenvuoroja eri puolilta Suomea. Me liikutaan tuolla Satakunnassa ja Varsinais-Suomessa ja toki sitten mielellämme kuullaan teidänkin ajatuksia sitten tuolla webinaarin niin kuin loppupuolella. Olen Sanna Lehtonen, valtakunnallisen YES ry:n toiminnanjohtaja. Ja YES ry:hän on organisaatio, yhdistys, joka haluaa yhdistää eri toimijoita rakentamaan vaikuttavampaa yrittäjyyskasvatusta, sellaista yrittäjyyskasvatusta, joka tuottaa sitten osaamista, hyvinvointia ja elinvoimaa niin yksilölle kuin vaikkapa sitten sinne kuntaan. Ja meillä on sellainen visio, että meidän johdolla jokainen Suomen kunta olisi tämmöinen yrittäjyyskasvatuskunta. Mitä se sitten tarkoittaa, siihen varmaan tänäänkin saamme vastauksia. Mutta ennen kaikkea se olisi kunta, jossa jokainen lapsi ja nuori saisi mahdollisuuden vahvistaa niitä omia yrittäjämäisiä valmiuksiaan ja omaisivat sellaista yrittäjämäistä asennetta, jolla he voi sitten rohkeasti lähteä rakentamaan siitä tulevaisuudestaan juuri sellaista kuin itse haluavat. Ja siinä samalla he luovat sitten hyvinvointia ja pärjäämistä itselle ja toki myös muille. Mutta mennään sitten tarkemmin päivän sisältöön. Meillä täällä on tosiaan puheenvuoron Jari-Pekka Niemi tuolta Pritsistä, Satakunnasta. Saa kunnian meillä aloittaa tämän. Jari-Pekka varmaan itse esittelee itsensä tuossa, mutta lähdetään liikkeelle. Meillä on tuhti paketti tuntiin asiaa, niin ei käytetä sitten tähän sen enempää tähän alkulorinoihin aikaa. Ole hyvä Jari-Pekka, ota webinaari haltuun. No niin, kiitoksia Sanna ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta täältä Porista Satakunnasta. Mun nimi on Jari-Pekka Niemi ja tulen Bridgetech Oy:stä, joka on kuntien omistama kehitysyhtiö ja vastaan siellä meillä yrityspalveluista ja kerron hiukan tarkemmin sitten, että miten tämä TE-uudistus ja yrityspalvelut, jonka sisällä on sitten meillä tämä yrittäjyyskasvatus, niin mitä mahdollisuuksia sieltä voisi löytyä ja miten me ollaan tätä asiaa lähdetty sitten käsittelemään. Avaan tuon mun esityksen. Joo. Tosiaan toimitaan täällä Satakunnassa ja jos lähdetään vähän siitä, että minkälaisessa toimintaympäristössä me tätä yrittäjyyskasvatustyötä tehdään täällä, niin meillä on nämä 7 kuntaa, me puhutaan niin sanotuista kokonaisasiakkaista, jotka on tässä Porin ympäristössä, kattaa noin 135 000 asukasta, että Satakunnassa on semmoinen runsas 210 000 asukasta, ja niitä palveluiden käyttäjiä sitten on yksityishenkilöt. Yhtä lailla me mietitään vaikka sitä, että yrittäjyyskasvatuksessa on ne nuoret ja lapset, jotka saa sitä yrittäjyyskasvatustyötä, eli yrittäjyydestä kiinnostuneet henkilöt. Sitten tietysti ne, jotka lähtee vakavissaan miettimään sitä yritystoiminnan käynnistämistä, laaja joukko yrityksiä, erikokoisia yrityksiä, että meillä on ihan kevytyrittäjistä sivutoimisesta ihan isoihin tehtaisiin pörssiyhtiöihin saakka näitä meidän asiakasyrityksiä. Ja tietysti pyritään siihen, että tänne Satakuntaan ja tänne toimialueelle sitten yritykset sijoittuu ja tekee niitä investointeja tänne alueelle. Ja siihen liittyy aika isosti osasti se, että löytyykö sitä työvoimaa sitten. Ja tässä kohtaa voi sanoa, että tämä yrittäjyyskasvatus luo aika lailla pohjaa sille työlle ja tulevaisuuteen. No kun näille kuntien päättäjille ja teillekin, ketkä on päättäjiä, niin kerrotaan, että miksi kannattaa investoida näihin elinkeino-palveluihin ja yrittäjyyskasvatukseen, niin kyllä me näillä palveluilla ja varsinkin hyödynnetään erilaisia kehittämishankerahoituksia, niin tuotetaan niitä sitten niille yrityksille, yritysten perustajille sekä yrittäjyydessä kiinnostuneille henkilöille ja tämän yrittäjyyskasvatustyön kautta sitten luodaan sitä pohjaa. No se takaisinmaksu täytyy tapahtua jollakin tavoin ja se tapahtuu kuntien tietysti verotuloina ja tuossa perustettujen yritysten osalta sehän tapahtuu jo samana vuonna, kun ne yritykset lähtee kannattavaan toimintaan, niin ne alkaa tuottaa verotuloja. Mutta jos puhutaan vaikka tästä yrittäjyyskasvatuksesta, niin
se on pitkäaikainen investointi ja se tuotto, siihen voi mennä 5 vuotta tai 15 vuotta, kun se alkaa tuottamaan, mutta jossain kohtaa se panostus on tehtävä ja nämä kunnat, jotka meidän asiakkaita on, niin haluaa meidän kautta panostaa tähän yrittäjyyskasvatustyöhön. No, sitten jos mennään tuohon TE-uudistukseen, ympäri Suomeahan nyt pohditaan ja mietitään sitä, että mitkä on ne uudet työllistämis- ja elinkeinopalvelut, työ- ja elinkeinopalvelut, TE-palvelut ja mitä sinne henkilöasiakkaille ja yritysasiakkaille sitten tuotetaan. Meillä Satakunnassa on nyt sitten 2 työllisyysaluetta. Sinisellä on tämä Satakunnan työllisyysalue, jossa on Pori vastuukuntana. Ja sitten on tämä Etelä-Satakunnan työllisyysalue, ja siellä on Rauma vastuukuntana. Ja meidän asiakaskuntia on siellä sitten molemmilla alueilla. Ja tuolla, missä lukee Brits, on tosiaan nämä meidän kokonaisasiakkaat, jotka on tämän yrittäjyyskasvatustyön piirissä suoraan. Sitten tuo tyylitelty U tarkoittaa uusyrityskeskusta, eli me tuotetaan myös sitten yritysten perustamisneuvontaa, alkavien yrittäjien neuvontaa yhdessä Satakunnan yrittäjien ja Satakunnan TE-toimiston kanssa tällä hetkellä 13 kunnassa, että siellä sitten Rauma ja Kankaanpää ja Jämjärvi itse tuottaa näitä. Eli tämmöisessä toimintakentässä pohditaan nyt sitä, että mitkä on ne elinkeinopalveluiden ja tulevien työllisyysalueiden palveluiden yhteenliittymät ja mitä uuden tyyppistä asiaa siellä voitaisiin hyödyntää. Ja itse on tässä sitten matkan varrella, kun noin 15 vuotta on tehty tätä työtä yrittäjyyskasvatuksenkin puitteissa, niin tullut enemmän ja enemmän vakuuttuneeksi siitä, että tähän on ehdottomasti panostettava. Tämä on todella tärkeä strateginen toimenpide kunnille ja olenkin sanonut, että tämä ei ole mikään sivistystoimen asia yksin, vaan tämä on itse asiassa kunnantalon asia, panostaa siihen kunnan elinvoimaan ja panostamalla tuohon yrittäjyyskasvatukseen. Se operointi tapahtuu tietysti niissä kouluissa ja oppilaitoksissa. Mutta tämä on tämä meidän toimintakenttä. No, sitten jos lähtee miettimään sitä, että miten nämä asiat, meillä on vähän kahdenlaista näkökulmaa tähän alueen kehittämiseen, yritysten kehittämiseen. Toinen on tämä, kerron tästä hiukan tarkemmin. Toinen on sitten tämmöinen pitkäjänteinen erilaisten kehittämisteemojen tapahtuva kehittäminen, missä me tehdään paljon muun muassa vihreän siirtymän, vihreän kasvun liittyvissä asioissa. Siellä on bio- ja kiertotaloutta, energiaratkaisuja, teknologia, metallimaailma sähköistyy, tarvitaan erilaisia metalleja. Automaatio, robotiikka on yksi mikä on meillä vahva toiminta-alue. Siihen panostetaan sen toimintaympäristöön, hyvinvointiteknologia ja sitten Satakunta on myös tapahtumien maakunta, niin myös tapahtumateollisuus on sellainen, mitä me nostetaan. Ja nämä kaikki tarvitsevat työvoimaa ja tulevaisuuden työvoimaa ja se paikallistalous tarvitsee uusia yrityksiä, jotka on sitten kytköksissä näihin teollisiin yrityksiin ja näihin toimialoihin ja yrittäjyyskasvatus luo myös pohjaa tälle tekemiselle. Ja tässä kuvassa on sitten tämä toinen näkökulma meille, että me puhutaan ehkä tämmöisestä yritystoiminnan elinkaaresta ja tässä ei ole sitä kuolemanlaaksoa, koska meidän kautta perustetut yritykset ovat kannattavan kasvun uralla, voisi sanoa näin. Että meillähän meidän neuvonnan kautta noin 300 yritystä perustetaan vuosittain. Joo, mutta oikeastaan se pohjahan lähtee sieltä yrittäjyyden edistämisestä ja siitä työstä, mitä me tehdään yhdessä kuntien kanssa siellä oppilaitoksissa ja muualla, että nuorille lapsille tuodaan sitten yrittäjyyskasvatus toiminnan kautta niitä välineitä tai yrittelijäisyyttä kehittävää toimintaa. Ja siellä sitten se kipenä lähtee siihen, että musta voisi tulla vaikka yrittäjä, mä voisin lähteä eri tavoin sitä asiaa tekemään tai sitten opiskelee ja työllistyy, niin se yrittäjämäinen toimintatapa on siellä sitten jo iskostuttu hyvin voimakkaasti siihen omaan tekemiseen. Ja tietysti pyritään saamaan ne yritykset kasvu-uralle ja kasvamaan eteenpäin. Ja tuossa yläpuolella on sitten 2 sanaa, kun puhutaan työllisyysalueen asioista, niin nämä henkilöasiakkaiden palvelut, se on se toinen linja työllisyysalueella, ja sitten on tietysti nämä yritys- ja työnantajapalvelut. Ja me ollaan molemmissa näissä asioissa mukana. Ja varsinkin tuolla henkilöasiakkaiden palvelupuolella, niin pyritään myös tuomaan ajatusta siihen, että voisiko siellä olla myös aikuisille suunnattuja yrittäjyyskasvatuksen menetelmiä niissä valmennuspalveluissa käytössä.
Tämä on yksi sellainen ajatus, mitä ollaan niin kuin viety tuonne näihin keskusteluihin. Itse henkilökohtaisesti olen näissä valmistelussa mukana molemmissa alueissa ja tätä herättelyä, että hei, täältä löytyy aika hienoja välineitä täältä niin kuin YES-toiminnan kautta, yrittäjyyskasvatustoiminnan kautta myös näihin asioihin, että pitää avartaa sitä ajattelua. No, tuossa alaviivalla on oikeastaan se, mitä me ollaan hahmotettu eri vaiheita, että pitää edistää sitä yrittäjyyttä ja tuoda sinne tietoa jo sieltä yrittäjyyskasvatuksen kautta tietoa siitä, että mitä se yrittäminen on. Meillä on Minustako yrittäjäinfo ja tämän tyyppisiä. Sitten on se perustamisvaihe, se on se ensimmäinen steppi, kun lähdetään yrittämisen tielle. Ja ehkä sitten se ensimmäinen seuraava siitä oleva steppi on se, että palkataan ensimmäinen työntekijä. Ja sitten kun kasvetaan tietyn kokoiseksi yritykseksi, niin sen yrittäjän täytyy itse lähteä niin sanotusti sieltä sorvin äärestä ja miettiä, että miten mä johdan sitä mun yrityksen kasvua. Ja kyllä näihin kaikkiin vaiheisiin myös yrittäjyyskasvatus luo pohjaa niille henkilöille. Eli tämmöistä ajattelua täällä ollaan viety, ja se pohjaa lähtee tuolta alkupäästä tosiaan siellä, että luodaan niitä puitteita, sitä tietoa, osaamista, yrittelijäisyyden kulttuuri sinne henkilöille. No, miten me ollaan tätä asiaa myös sitten lähdetty hahmottaa, niin tehtiin maakunnallinen strategia viime vuoden puolella, ja meillä on muun muassa Ronja-Niemi näyttää olevan siellä linjoilla myös, niin on meidän YES-vastuuhenkilö täällä Bridge-Techissä ja YES-Satakunnassa, niin lähdettiin tekemään strategiaa ja luotiin sinne visio, eli tartu ja toteuta yrittäjyyskasvatuksella osaava ja elinvoimainen Satakunta, eli iskostetaan tätä ajattelua myös täällä maakunnassa, että mitä tämä tarkoittaa, tämä elinvoimainen Satakunta, mitä yrittäjyyskasvatus luo siihen pohjaan. Tuossa on tuo nettiosoite, mistä löytyy se meidän strategia. Käykää tutustumassa siihen. No, siellä on sitten erilaisia asioita, ja tähän nyt otin tämmöisen poiminnan, että mitä se yrittäjyyskasvatuksen osaamispolun tavoitteet on, kun puhutaan sieltä varhaiskasvatuksesta korkeakouluasteeseen asti. Ja siellä on tämän tyyppisiä asioita kuin itsensä johtaminen, vahvuuksien tunnistaminen ja kehittäminen, vuorovaikutustaidot, yhteistyötaidot, verkosto-osaaminen, työelämä ja projektiosaaminen. Ja nämä on niitä asioita, mitä lapsille ja nuorille viedään. Mutta jos mietitte itseänne, niin miettikää sitä, että mitä tämä omassa tekemisessä tarkoittaa. Tai jos mä olen vaikka työnhakija, niin onko nämä sellaisia asioita, mitkä luo mulle kilpailuetua, kun mä hakeudun erilaisiin tehtäviin? Tai onko nämä niitä asioita, mitä ne yritykset odottaa minulta ja minun niin kuin kyvyistäni? Hyvä esimerkki tuossa oli taannoin tehtiin meriteollisuuden osaamistarvekartoitus ja siellä ajateltiin, että no insinööriosaamista ynnä muuta tarvitaan sieltä, mutta itse asiassa nämä johtajat toi aika paljon tämän tyyppisiä asioita esille, että miten näissä projekteissa toimitaan kansainvälisissä ympäristöissä, pitää itse ottaa vastuuta monesta asiasta. Itse asiassa silloin havahduin, että tämä yrittäjyyskasvatus luo erittäin paljon pohjaa sille tekemiselle, pystyy toimimaan esimerkiksi meriteollisuuden kansainvälisissä projekteissa. Tämä on vain niin esimerkkiä. No sitten ehkä se, kun puhutaan tuosta yrittäjyyskasvatuksesta ja TE-uudistuksesta, niin itse näen sen, että se on kunnille strateginen väline. Ja niin kuin mainitsin tuossa, niin työnhakijoiden osaamisen vahvistaminen on erittäin tärkeää. Ja siihen todellakin voidaan tuoda niitä nuorille suunnattuja yrityskasvatuksen menetelmiä ja välineitä niihin henkilöasiakkaiden valmennuspalveluihin, mitä tulevat työllisyysalueet miettiä, että miten niitä henkilöiden valmennuspalveluita siellä, työnhakupalvelut ja muita kehitetään, tämmöistä ajatusta sinne. No ennen kaikkea sitten halutaan luoda sitä pohjaa ja kiinnostusta siihen yrittäjyyteen ja siihen, että tulee niitä uusia innovaatioita, liikeideoita. Tulevaisuudessa tulee niitä voimakkaasti kasvuhakuisia yrityksiä, eli startuppeja. Tämä luo pohjaa hyvin paljon siihen, että syntyy niitä uusia yrityksiä ja sitä kautta työpaikkoja. Ja nimenomaan, että ne on kasvavia. Ja sitä kautta se takaisinmaksu tulee, ne verotulot tulee kunnille sitä kautta sitten. Ja sitten tämä, mikä on iso haaste meidän yrityksissä tällä hetkellä, että miten siellä voidaan vaikuttaa siihen tulevaisuuden osaavan työvoiman saantiin yritykselle. Eli tulee tämmöinen oman osaamisen jatkuvan kehittämisen
kulttuuri ja yrittäjämäinen toiminta myös palkansaajana sitten siellä niissä yrityksissä. Ja se mahdollistaa yritysten kasvamisen ja sitä kautta taas kun ne yritykset kasvaa, niin niitä verotuloja tulee kunnille. Tämän tyyppisiä asioita, mitä tässä niin kuin pohditaan ainakin täällä Satakunnassa, että mitä tämä yrittäjyyskasvatus voisi tuoda sitten lisäasioita tähän. No, nämä on meille tuttuja Bridgetechille ja Yes Satakunnalle, mutta se, että se kytkös sitten näihin tuleviin työllisyysalueiden palveluihin pitää sitten tätä kautta ja tuoda niitä uusia ajatuksia sitten, että voisiko näinkin asioita ajatella tai tuoda niitä välineitä sinne. No ehkä tähän loppuun sitten tämmöinen mainita, että kuntien tulevaisuus rakennetaan yrittäjyyskasvatuksella ja miettikää sitä, varsinkin jos olette päättäjinä siellä kunnissa, että mitkä on teidän toimenpiteet. Tuossa stuppimaisesti 3 pointtia otettu, tuosta on ote meidän strategiasta mutta on ihan hyvä, että miettiä, että mitkä ne omat toimenpiteet, mistä lähtee liikkeelle, mitkä on ensimmäiset asiat, kun mietitään sitä että lähdetäänkö sitä tulevaisuutta rakentamaan ja kasvattamaan ja panostamaan strategisesti tähän asiaan kunnissa ja sitä kautta koko työllisyysalueella. Kiitoksia. Tässä oli mun esitys ja tuossa on hiukan noita linkkejä meidän somekanaviin ja muita. Ja tuo Yes Satakunta kannattaa siellä käydä katsomassa ja katsomassa meidän strategiaa. Kiitoksia ja varmaan sitten puheenjohtaja ohjaa, jos tässä kohtaa otetaan kysymyksiä tai myöhemmin. Hyvä, kiitoksia oikein paljon Jari-Pekka sinulle sinne ja sulla tulikin tuossa meille kaikille ehkä tämmöinen pieni kotitehtävä tämän webinaarin jälkeen, että voitaisiin miettiä että sitä kaikki yhdessä, tai kukin omalla tahollaan, että mikä on se, mitä minä voin tehdä, jotta se yrittäjyyskasvatus ja sitä kautta sitten tulisi niitä valmiuksia niille lapsille ja nuorille ja saataisiin sitä elinvoimaa ja hyvinvointia tähän maahan. Kiitoksia oikein paljon ja näyttää, että chatissa ei ainakaan ole Jari-Pekalle nyt akuuttia kysymystä. Niitä saa tosiaan kysymyksiä näiden puheenvuorojen aikaa tai kommentteja laittaa sinne keskusteluun ja nostetaan niitä sitten täältä esille. Mutta ja lopussakin voi sitten esittää niitä kysymyksiä. Eikä näytä, että kukaan nostaisi kättäkään pystyyn, joten varmaan mennään tässä vaiheessa sitten eteenpäin. Siirrytään sieltä Satakunnasta sitten sieltä Länsi-Suomea alaspäin ja me mennään sitten tuonne Varsinais-Suomeen. Meillä on tällä kertaa tämmöinen oma studio tuolta Varsinais-Suomesta. Ja siellä on 3 energisen näköistä leidiä, jotka avaavat meille nyt sitten sitä, että mitä sitten konkreettisesti tällä yrittäjyyskasvatuksella voidaan tehdä, jotta sitten saadaan sitä elinvoimaa ja mikä sillä yrittäjyyskasvatuksella voisi sitten olla roolina esimerkiksi vaikkapa tuolla Naantalin ympäristössä. Olkaa hyvä, mä heitän teille kapulan nyt sinne Varsinais-Suomeen. Tämä on vähän kuin Euroviisu-lähetyksessä konsanaan, että kuuleeko Varsinais-Suomi? Olkaa hyvä, ottakaa koppi. Kiitos Sanna ja bonjour, en sano nyt kaikilla kielillä, mutta terveiset täältä Turun auringosta. Lumet on jo melkein sulannut, eli toivoa sinne muihinkin kolkkiin, jos sitä lunta on vähän enemmän. Eli vaikka sitä paljon eilen tuli, niin se on nyt tosiaan jo melkein poissa. Mutta mä jaan täältä tämän esityksen, niin aloitellaan sitten ja vähän tämä. Joo. Ja sillä aikaa, kun leidit valmistelevat esitystä, niin vielä täältä huikkaan, että heillekin niitä kysymyksiä ja kommentteja saa sinne chattiin laittaa. Kyllä vaan. Nyt kysyn vielä sellaisen, että näkyyhän esitys? Näkyy kyllä. Hyvä. Eli kiva, että saimme tulla tänne Yes-webinaariin teille kertomaan elinvoimaa yrittäjämäisellä osaamisella meidän hankkeesta ja yhteistyöstä, mikä täällä Varsinais-Suomen alueella toimii hyvin ja loistaa oikeastaan. Toi tyttö, kun hyppää tuossa, niin kertoo vähän meidän fiiliksistä. Mä olen Johanna Vainio, edustan Varsinais-Suomen yrittäjiä, toimin Varsinais-Suomen yrittäjissä koulutus- ja osaamisasioiden päällikkönä sekä sitten myös
tämän hankkeen vetäjänä. Ja mulla on täällä paikalla myös meidän hankkeen erinomainen palvelumuotoilija, eli Moona Johansson. Hei kaikki! Yrityksestä Aliats Oy sekä sitten meidän toisesta pilottikunnasta, eli Naantalista, Annika Rahtu, kuka on myös meidän Varsinais-Suomen yrittäjien hallituksessa mukana sekä toimii Naantali-yrittäjien puheenjohtajana. Oman yrityksensä Amandiksen tarinaa ehkä vähän tänään myös kuulette. Mutta tosiaan me lähdettiin avaamaan tätä teemaa meidän käynnissä olevan hankkeen kautta, eli elinvoimaa yrittäjämäisellä osaamisella kehittämismalli kuntiin hanke. Hanke on saanut Varsinais-Suomen liitolta alueiden kehittämisrahaa, eli AKKE-rahoitusta, ja me toteutetaan tätä hanketta yhteistyössä valtakunnallisen YES ry:n kanssa, sekä sitten meillä on 2 pilottikuntaa, eli Naantali ja Parainen mukana tässä hankkeessa. Hiukan meidän hankkeen tavoitteista. Tässä on tosiaan tämmöisen aika nopeankin kehittämishankkeen kautta tarkoituksena kartoittaa yrittäjyyskasvatuksen tämänhetkinen tilanne niin Varsinais-Suomessa kuin myös sitten erityisesti näissä meidän pilottikunnissa, sekä sitten tunnistaa sieltä erityisesti tähän yrittäjyyskasvatuksen johtamiseen liittyviä haasteita ja myös niitä hyviä käytänteitä, mitä tällä hetkellä Varsinais-Suomessa on käytössä. Ja toinen selkeä tavoite hankkeella on se, että me tehdään tässä hankkeen aikana ja ollaan nyt jo täydessä vauhdissa Paraisilla ja Naantalissa tällainen käytännön kokeilu yrittäjyyskasvatukseen liittyen, eli me rakennetaan sinne tällainen yrittäjyyskasvatuksen strategia kuntiin sekä linkitetään se tärkeästi tiiviisti osaksi sitä kunnan elinvoimatyötä. Nämä on nyt nämä strategiat oikeastaan tässä juurikin kuun vaihteessa, oikeastaan toukokuun loppuun mennessä valmistumassa. Ja tässä koko ajan rinnalla sit myös on käynnissä tällainen muotoiluprosessi, missä sitten näiden 2 pilottikunnan kokeilujen pohjalta on tarkoituksena luoda malli, joka olisi sitten monistettavissa muihinkin kuntiin. Ja miksi tällaista kehittämismallia tarvitaan? Me avataan tätä oikeastaan sen niin kuin nuoren näkökulmasta, eli tässä on nyt meidän esimerkkitapauksessa nyt vaikka Naantalissa asuva Iiris. Iiris on 15-vuotias, 9-luokkalainen, oma 15-vuotias on vasta 8, mutta joo, tämä on nyt 9-luokkalainen Iiris, ja toi sininen pallo kuvastaa Iiriksen tähän asti elettyä elämää, mikä on nyt sitten kaiken kaikkiaan tunteina semmoinen 135 000 tuntia. Ja jos sieltä lähtee vähän pilkkomaan, mitä se elämä on sitten pitänyt sisällään, niin Iiris on käynyt koulua 8500 tuntia ja hän on aktiivinen voimistelija ja hän on voimistellutkin sellainen 3600 tuntia ja tietenkin hän on tämän päivän nuori, niin hän käyttää aika paljon aikaa myös siellä kännykällä ja somessa, niin TikTokia nyt ainakin hän on käyttänyt vähintään sen 1300 tuntia, mutta mahdollisesti vähän enemmänkin. Ja sitten kun mennään sitä koulupalluraa avaamaan, niin siellä on sitten sellaisia teemoja, mitkä liippaa jollakin tavalla tätä yrittäjyyskasvatuksen teemaa, niin avattu enemmän. Eli kaiken kaikkiaan koko ysille saakka päästyään, niin hän on semmoinen 200 tuntia saanut yhteiskuntaoppia, missä ehkä hiukan on raapastu teemaa. Ja TET-jaksoillakin hän on ollut pari viikkoa, tuommoinen 60 tuntia. Ja itse tämmöistä yrittäjyyskasvatusta voisi sanoa, että on ollut semmoinen 50 tuntia. Heidän koulusta on osallistuttu 6. luokalla esimerkiksi yrityskyläpäivään ja sitten on ollut erilaisia tämmöisiä teemapäiviä. Tällaiselta se näyttäisi, ja kun me avataan sitten toi yrittäjyyskasvatuspallura, niin se on aika pieni osa sitä Iiriksen elämää ja ei välttämättä nyt hirveän vaikuttavaa. Nyt jos vertaa vaikka tuohon TikTokin käyttöön, niin tällaisenaan niin jää aika merkityksettömäksi ehkä, jos ajatellaan, että nuo elämän tunnit tuosta vielä kasvaa. Ja nyt jos ajatellaan, että miten me saataisiin tämä yrittäjyyskasvatus osaksi sitä koko Iiriksen elämää aika merkittävästikin niin, että se läpileikkaisi sen Iiriksen koulumaailman, sen työelämä, työssäoppimiset, harrastukset ja vapaa-ajan
Ja sitä kautta saataisiin niitä tuossakin alkupuheenvuorossa mainittuja taitoja aika tärkeäksi osaksi sitä Iiriksen elämää. Ja tätä me lähdettiin pohtimaan nyt sitten meidän pilottikuntienkin kanssa, että jotta me saataisiin siitä vaikuttavampaa siitä yrittäjyyskasvatuksesta ja sillä olisi suurempi merkitys siellä myös se Iiriksen elämässä, niin sen tulee niin kuin vahvemmin linkittyä kaikkeen siihen tekemiseen, sen lapsen ja nuoren arkeen. Mutta miten me se tehdään? Ja miten tämä kaikki liittyy nyt siihen kunnan elinvoimaan? Me tarkastellaan tätä asiaa Jessin yrittäjämäisen osaamisen ekosysteemimallin pohjalta rakennetun tällaisen kuvan kautta. Eli jos ajatellaan, että kunta nyt sitten päättää panostaa yrittäjyyskasvatukseen, esimerkiksi nyt Naantali ja Parainen on tehnyt tällaisen ratkaisun, että nyt me halutaan todellakin panostaa tähän ja nähdään se tärkeänä osana sitä elinvoimaa. No, mitä kunnan pitää tehdä, niin sen pitää mahdollistaa tällainen yhteistyö niin oppilaitosten, yritysten, kunnan toimijoiden, kolmannen sektorin toimijoiden ja myös sen kodin välillä ja osallistaa siihen yhteistyöhön myös ne lapset ja nuoret. Ja kun tällainen yhteinen kehittäminen ja yhteinen dialogi parhaimmillaan yhdessä voidaan miettiä, mitä me voidaan tehdä, jotta sitten me saadaan niitä konkreettisia toimenpiteitä, mitkä kohdistuisi sinne Iiriksen elämään vaikuttavammin ja saataisiin aikaan yrittäjämäisiä valmiuksia, osaamista ja uudenlaista yrittäjämäistä toimintatapaa, mikä sitten voisi synnyttää sinne niitä uusia innovaatioita ja ehkä jopa uutta yrittäjyyttä. Ja sitä kautta saadaan tosiaan sitä vaikuttavuutta sinne kuntaan, eli elinvoimainen kunta, jossa olisi niitä yrityksiä, töitä, osaajia ja hyvinvointia. Ja tätä kuvaa me ollaan lähdetty avaamaan meidän pilottikuntien kanssa nimenomaan muotoilun keinoin ja lähdetty vähän purkamaan, että mitä tämä sitten tarkoittaa, erityisesti tämä toimijoiden välinen yhteistyö ja kehittäminen. Ja me ehkä todetaan vielä se, että kun mennään kohti semmoista yrittäjyyskasvatuskuntaa, mistä Sannakin tuossa mainitsi, niin yrittäjyyskasvatusta tulee toteuttaa laaja-alaisesti eri kouluasteilla ja myös vapaa-ajalla. Ja se pitäisi ymmärtää kiinteäksi osaksi sitä kunnan myös muuta elinvoimatyötä. Niin kuin tuossa Bridgestekin esimerkissäkin se yrittäjyyskasvatus on linkitetty yhteen tämän TE-uudistuksen kehittämistyön kanssa. Ja kun kehittämiseen on varattu resursseja ja sitä koordinoidaan kunnolla, niin silloin me saadaan paras tulos aikaan. Eli yrittäjyyskasvatus on koko kunnan asia. Ja se, että yrittäjämäinen osaaminen vahvistuu, niin silloin todellakin se alkaa näkymään kunnassa lisääntyneenä yrittäjyytenä ja myös elinvoimana. Ja seuraavaksi mä haluankin heittää pallon Moonalle. Miten me konkreettisesti sitten tehdään ja miten tätä mallia kehitetään? Hyvä, kiitos Johanna. Tuonko vähän lähemmäs? Tule. Joo, tosiaan mä Moona Johansson. Tosi kiva olla täällä. Katsoin osallistujaluetteloa, niin ilahduttaa, että Rovaniemeltä asti lännestä itään ja pohjoisesta etelään, niin siellä on myös mukana tyyppejä, jotka oli meidän yrittäjyyden ytimessä risteilyllä mukana meidän työpajoissa siellä, jossa myös veimme tätä asiaa eteenpäin. Mä oon tosiaan palvelumuotoilija ja olen ostopalveluna tässä hankkeessa mukana. Sen lisäksi mä oon tietty äiti. Mulla on itse tuollainen yksi Iiris kotona, hän on kyllä poika, mutta hän kysyi minulta viime vuonna, että miksei koulussa opeteta mitään oikeita asioita. Ja mä sanoin, että mitä ne oikeat asiat siis sun mielestä on. Niin sitten hän sanoi, että miten perustetaan yritys ja vaikka, että mihin verot maksetaan ja millä perusteella. Varmaan nyt on yhteiskuntaopissa näitä asioita jo tullut, mutta jotenkin myös äitinä niin mun mielestä sanon vaan tähän alkuun, että ollaan mun mielestä tosi tärkeällä asialla. Hyvä. Jos lähdetään niin kuin, että on valittu nyt tässä hankkeessa ja meillä on Johannan kanssa monessa muussakin hankkeessa sovellettu tätä palvelumuotoilua ja ennen kaikkea niin kuin muotoiluajattelua, jos nopeasti sanon,
sanan, että mitä sillä tarkoittaa, niin ensinnäkin ja tärkein tässä on, että se on sellainen tietynlainen tapa ajatella ja lähestyä asioita, kun lähdetään kehittämään jotain. Ja siihen liittyy sitten selkeä prosessi ja menetelmät ja työkalut, millä lailla tämä ajattelutapa voidaan niin kuin toteuttaa. Mikä tämä ajattelutapa sitten on? Ensimmäinen ja tärkein on tuo merkityksellisyys, mikä viittaa siihen, että tehdään sellaisia ratkaisuja, palveluita ja malleja, jotka ihan oikeasti vastaa johonkin tarpeeseen. Eli ei kehitetä kehittämisen vuoksi, vaan siksi, että tehtäisiin jotain oikeasti hyödyllistä, mikä vastaisi johonkin tarpeeseen. Että jos vaikka kunnassa kehitetään yrityspalveluja, niin olisi hyvä ottaa selvää, mitä ne yrittäjät oikeastaan kaipaavat. Mutta eihän niitä sitten sillä lailla tehdä niitä palveluja, vaan sen käyttäjän tai sen kohderyhmän tarpeiden mukaan, vaan on huomioitava myös sitten se järjestävä taho, että millä lailla niistä jutuista tulee toteutumiskelpoisia. Että hyväkään idea ei toteudu, ellei se organisaatio ole sen takana ja ne prosessit toimi. Eli katsotaan asioita niin kuin monesta eri vinkkelistä. No sen sitten taas mahdollistaa konkreettinen yhteistyö ja se, että osallistetaan siihen työskentelyyn kaikki ne sidosryhmät, jotka siinä nyt on relevantteja jollain tapaa. Ja sitten neljänneksi ehkä se, että ei edetä niin, että vuosikaupalla kehitetään jotain ja sitten heitetään se käyntiin ja sitten katsotaan, että ei tämä sitten oikein toiminutkaan, vaan kokeillaan ja iteroiden edetään. Tässä meidän hankkeessa se on tarkoittanut sitä, että tuossa syksyllä pistettiin nämä kokeilut käyntiin ja lähdettiin katsomaan sitä nykytilaa täällä Varsinais-Suomessa, mitkä on niin kuin kuntien valmiudet lähteä tällaiseen yrittäjyyskasvatuksen strategiseen kehittämiseen ja sitten näissä pilottikunnissa tarkemmin, että mikä heidän yrittäjyyskasvatustyön se nykytila on. Ja nyt kevään aikaa sitten tosiaan on Naantalissa ja Paraisilla tehty intensiivisesti näitä strategiakokeiluja. Ja nyt me olemme vetämässä niitä strategioita ja sitä, mitä siinä on opittu ja rakentamassa sitä itse mallia, joka sitten ensi syksyn loppupuolella olisi tarkoitus levittää kaikkien teidän saataville. Ja tämän, mitä mä äsken sanoin muotoilusta, niin se ilmenee tosiaan siitä, että sitä mallia on rakennettu ihan alusta asti tässä rinnalla. Ja me halutaan just, että jotta se olisi kunnissa käytettävä, niin kaksi meidän pilottikunnat on mukana sitä luomassa, eikä niin, että me täällä arvioidaan, että mikä olisi niin kuin ideaali ja miten hommat toimisi ehkä. Näiden pilottikuntien näkökulmasta siis me tosiaan lähdettiin eka sitä nykyistä mallia, sen vahvuuksia ja kehittämistarpeita katselleen. Sen pohjalta katsottiin ne muutostarpeet ja kunnat loi itselleen semmoiseen vuodelle 2028 niin vision, jonka he sitten esitteli tuolla yrittäjyyden ytimessä risteilyllä. Tänä keväänä sitten purettiin visiotavoitteisiin ja noihin Jari-Pekankin korostamiin toimenpiteisiin, eli mitä pitää tehdä, jotta me päästäisiin sinne sitä visioa kohti. Ihan nyt viimeisempänä pohdittiin sitä, että ketä konkreettisesti, kuka siihen kuuluu siihen kunnan ekosysteemiin, siihen tiimiin, joka sitä työtä siellä kunnassa koordinoi. Ja nyt sitten me hanketiimi tehdään kunnille tällaiset kiteytykset nyt, jotka kunnat sitten esittelee. Meillä on keväällä semmoinen keväinen saaristolaispäätöstilaisuus tiedossa. Ja syksyllä sitten tosiaan vielä arvioidaan ja katsotaan, miten hommat on lähtenyt siellä rullaamaan. Meillä on tosiaan ollut 10 kehittämistyöpajaa, 50 plus osallistujaa ja nyt tämä on se niin kuin tärkein asia. Siellä on ollut oppilaitoksesta rehtoreja, opettajia ja myös niitä ihania, loistavia ja niin kuin me ihan niin kuin jotenkin yhdessäkin työpajassa ällistyttiin, miten hienosti nuoret itse osaa sanottaa näitä asioita ja miten ne näkee, eli se on niin kuin ehdottoman tärkeät myös. Mutta oppilaitoksen edustajien lisäksi hyvin tärkeä jengi, kunnan miehet ja naiset, eli viranhaltijat ja luottamushenkilöt, sitten kolmannen sektorin toimijat, niin kuin YES ry, 4H, jotka myös tätä työtä siellä kunnissa
mitä? Yrittäjäjärjestö. Joo. Ja sitten itse myös ihan yrittäjiä meillä on ollut mukana. Ja nyt meillä on tosiaan 2 melkein valmista elinvoimaa yrittäjämäisellä osaamisella strategiaa näissä pilottikunnissa, mutta meillä on myös kaikki se, mitä me ollaan tässä niin kuin opittu, jota me sitten hyödynnämme sen mallin rakentamisessa, mitä teillekin kaikille on sitten tarjolla. Mikä tämä malli, se kuulostaa niin hienolta, niin mitä se käytännössä tarkoittaa? Me tehdään selkeä prosessi, eli te näette, että kuka kannattaa ottaa mukaan, miten edetään. Meillä on tosi paljon nyt tässä samalla kehitetty tällaisia ihan valmiita työkaluja ja semmoisia pohjia, mitkä myös tulee jakoon, ja ne menetelmät, eli miten se kehittäminen tehdään. Ja tämä viestinnän tuki nyt liittyy tietenkin noihin työkaluihin. Mä laitoin sen erikseen, koska tässä on nyt käynyt ilmi, että se on hirveän tärkeää, että kun on joku aktiivinen tiimi, niin sillä olisi työkaluja ja osaamista siihen, että saataisiin tälle asialle näkyvyyttä siellä kunnissa. Että muutenhan se ei pysty millään laajentumaan sellaiseksi ekosysteemiksi, ellei sitä saada. Ja sitten tietenkin SR:llä on todella paljon ja laadukasta materiaalia ja koulutuksia siihen itse pedagogiseen puoleen ja siihen toteuttamiseen. Joo, ja nyt mä päästäänkin ääneen Annikan, joka edustaa täällä tätä meidän Naantalin pilottikuntaa tosiaan, ja hän varmaan lyhyesti myös sitten puhuu siitä kokemuksesta, että millainen tämä kehittämisprosessi on ollut. Siirrytäänkö näin päin, niin sä pääsit tuohon? Joo. Tai voimme painaa tuosta. No ihan kuin vaan painaa. Niin. Eli hei vaan kaikille ja tosi kiva, kun annatte aikaa myös mulle. Eli mä oon Annika Rahtu ja mä tuun tuolta Naantalista. Olen yrittäjä ja Naantalin yrittäjien puheenjohtaja, Varsinais-Suomen yrittäjien hallituksen jäsen. Ja mun yritykseni on Amandis Oy. Sijaitsee siellä ihan Naantalin rannassa. Me ollaan rakastettava elämys Naantalissa, tänä vuonna 21-vuotias yritys. Ja mä työllistän kesäaikaa noin 25 ihmistä ja niistä lähes puolet on nuoria. Eli sitä kautta kokemusta nuorten kanssa työskentelystä ja heidän kanssaan monennäköisistä kasvuvaiheista ylitse pääseminen niin on ollut minulle tosi tärkeä asia. Mutta ennen kaikkea yrittäjyys on minulle todella tärkeä arvo, mutta nuorten ja lasten hyvinvointi on lisäksi, koska olen äiti kaiken tämän lisäksi. Käytän aika paljon aikaa tämmöisiin asioihin ja olen ihan vapaaehtoinen ja tavallaan miksi mä haluaisin kertoa teille siitä, että miksi tämä yrittäjyyskasvatus on tosi tärkeä asia myös näin niin kuin yrittäjän näkökulmasta. Me yrittäjäthän ollaan ihmisiä ihan samalla tavalla kuin kuka tahansa muukin, vaikka ei välttämättä aina uskoisi. Mutta yrittäjyyskasvatushan mun näkökulmasta ei tarkoita sitä, että kaikista tulisi yrittäjiä. Vaan niin kuin kaikki tietää, että nuoret ja lapset voi huonosti ja semmoinen tavallaan niin kuin semmoinen ulkosyrjällä oleminen on nuorille tosi iso asia. Eli jos me saataisiin heihin sitä yrittäjämäistä ajatusmaailmaa siellä koulussa, eli he ajattelisivat näin, että minä Annika tässä, minä olen oma yritykseni, minulla on itsestäni valta ja vastuu ja oikeus päättää näistä asioista, ja teen itselleni strategian ja suunnitelman ja teen päätöksiä itsestäni, niin silloinhan se palauttaa mut itseni siihen keskiöön, eli mä pystyn itse vaikuttamaan asioihin. Ja silloin se merkityksellisyys ja tavoitteellisuus siinä elämässä lähtee liikenteeseen. Eli tämä on se motivaatio, minkä takia mä haluan tätä työtä tehdä. En niinkään, että tähän yhteiskuntaan kasvaisi lisää yrittäjiä, vaan että se itsestään vastuun ottaminen niin kuin kasvaisi. Mulla on semmoinen tilanne siellä Naantalissa, eli tänä vuonna päätin, että järjestän tämmöisen rekrytointitapahtuman. Eli yhteistyössä tavallaan kunnan kanssa, koska meillä Naantalissa on semmoinen ihana tilanne, että me jaamme, tai Naantali jakaa siis, puhun aina naantalilaisen suulta, niin 80 tämmöistä kesätyöseteliä erilaisille yrityksille. Ja päätin sitten, että koska niitä saa 10 per yritys ja mulla näitä nuoria on, niin järjestin tämmöisen avoimen rekrytointitilaisuuden. Ja se oikeastaan palautti uskon niin kuin näihin nuoriin, koska he tulivat sieltä, ei ollut mitään CV-odotusta, eikä pitänyt etukäteen ilmoittautua eikä mitään, niin he tuli 30 nuorta ovesta sisään valmiina tekemään kesätöitä. He oli kaikki tosi fiksui, kenelläkään ei ollut äitiin mukana, ei isosiskoa mukana. Se oli aivan, me haastateltiin kaikki heidät läpi, annettiin heille jälkikäteen palautetta, ohjattiin heitä ehkä eteenpäin, että jos oli joku vastaava yritys kuin mitä mun yritykseni tekee, niin jos he etsii sitä työvoimaa, niin sitä kautta. Ja ennen kaikkea se, että he saivat sen kokemuksen sit
työhaastattelusta, mikä oli se yksi aika iso kynnys monelle, koska se oli ensimmäinen työpaikka. Lisäksi tietenkin mä yrittäjänä sain sen 10 kesätyöseteliä ja nyt pystyn työllistämään nämä nuoret, ketä mä oon ottanut sinne mulla töihin. Se, miten tämä nyt sitten mun ajatuksessani vaikuttaa siihen sen kunnan niin kuin elinvoimaan ja kaikkeen tällaiseen, niin siinä on sellainen kulma, että jos meillä ei enää yrittäjillä ole työntekijöitä, niin meidän yritystoiminta hiipuu. Itse olen matkailualan yrittäjä, palvelualan yrittäjä, meillä loppuu ihmiset. Pitää löytää erilaisia keinoja löytää sitä jalkoja ja käsiä. Enää ei pelkästään ole se ammattitaitoinen työntekijäpula tai ei ole osaajapula tai tämmöinen, vaan ylipäätään, että joku tulee tekemään sen työn. Eli silloin kutistuu aukioloajat, kutistuu toiminta ja sitä kautta kunnassa niin kuin elinvoima. Eli senkin takia mä näkisin, että nuorista kumpuava halu tehdä työtä ja ehkä vähän jopa ymmärtääkin yrittäjää, niin se on aika olennainen osa tätä koko hommaa. No täällä Naantalissa sitten, kun sitten taas tämä hanke lähti käyntiin ja on ollut siinä aktiivisesti mukana, niin näen kyllä, että se on alkanut toimia heti. Eli meidän tiimi on ollut todella hyvä. Tämä on ollut tämä Jessin tuki, yrittäjäjärjestön tuki ja Moonan tekemä hyvä työ on luonut sinne semmoisen yhteishengen. Eli me ihmiset, jotka olemme erilaisia, eli minä yrittäjä tai konsultti tai joku muu, niin, ja kunnan ihmiset, niin miten me pystymme luomaan jotain uutta. Ja meillä Naantalissa tavallaan, tämä oli mun mielestä ihana lause, mä nappasin tämän yhdestä toisesta jutusta, mutta että erimieliset ihmiset luovat aitoa muutosta. Ja se on tavallaan sitä merkityksellisyyttä, mitä meillä on siellä Naantalissa lähtenyt nyt löytymään. Eli opettajat kokee, että heitä kuullaan, kun he on tässä työryhmässä mukana. He aidosti heitä kuullaan, miten he voisivat tuoda sinne päivittäiseen opetukseen mukaan jotain asiakaspalvelukieltä, ehkä kieliasioihin, matematiikkaa, alvien laskemista, siis you name it. Sitä on vaikka kuinka paljon, mitä voidaan sinne sujauttaa, mutta heidänkin pitää kokea, että se on merkityksellistä heidän tekemä työ. Ja sitten meillä on kunnasta ollut hyvät edustajat, ketkä ovat olleet siellä tiimissä mukana. He on kuunnellut opettajia, kunnan edustajat on kuunnellut meitä yrittäjiä. Ja me ollaan yhdessä oltu joistain asioista ehkä vähän eri mieltäkin, mutta sitä kautta saatu semmoista aitoa vuoropuhelua ja yhdessä niin kuin tekemisen meininkin sinne. Et uskon kyllä, että meillä Naantalissa tulevaisuudessa tämä asia tulee olemaan todella hienosti hoidettu. Kiitos. Tämä on ihan mahtavaa ja on ollut todella hienoa tehdä Naantalin ja Paraisten tiimien kanssa töitä ja siellä on nyt erityisesti Naantalissa huomioitu se, että nyt me ollaan oikeastaan siinä vaiheessa, että me saadaan päättäjät tämän asian taakse ja me saadaan se myös sinne kunnan budjettiin tämä asia. Eli ilman sitä niin kuin silmämerkattua ihan resurssia sinne kunnan budjettiin, niin me myös niin kuin mahdollistetaan niille kehittäjille silloin sitä tekemisen resurssia ja erityisesti oppilaitosten edustajat, niin he kyllä kaipaa sen ja tarvii sen resurssin sinne tekemiseen, ainakin tähän alkuun. On ja siitä yhdestä tekemisestä, ja minulle tulee mieleen yhdestä työpajasta eräs viranhaltija, joka totesi vähän niin kuin itsekseen, mutta puoliksi itselle ja puoliksi kaikille muille, että ei kun tämä on todella tärkeää. Ja silloin mä huomasin, että hänellä oli joku oivallus tullut päässä, ettei tämä olekaan, niin kuin, että me mennään nyt katselemaan, mikä ehkä puoliksi pakolla, vaan niin kuin, että tämä on ihan oikeasti semmoinen joku kynttilä syttyi päällä. Ja mä luulen, että se liittyy just tuohon Annika, mitä sä sanoit, kun sä ymmärrät niitä toisia näkökulmia, niin sitten se yhtäkkiä aukeaa se asia. Ja sen takia nimenomaan se yhteistyö ja yhdessä tekeminen on tämän koko homman keskiössä. Ja siihen me toivomme antaamme niin kuin työkalut ja sellaisen selkeän prosessin, miten sitä, koska eihän se niin kuin ihan itsestään, se vaatii jonkun rakenteen, koska muuten seuraa helposti se, että istutaan ja vaan keskustellaan asioista ja ihmiset pitää puheita ja silloin ne asiat ei sikäli, ne pitäisi konkretisoida ja muuttaa suunnitelmiksi, jotta se oikeasti lähtee käyntiin. Me kaikki niin kuin helposti puhutaan ja näin, mutta se ikuinen puhuminenkin niin ei välttämättä aina se tehokkain tapa. Kyllä. Ja jos me oikeasti halutaan vaikuttaa nyt sen Iiriksen elämään ja niin, että se pallo siellä hänen, se nimenomaan tämä teema, että ne yrittäjämäiset asenteet ja taidot
ja myös se semmoinen itsensä johtamisen taidot ja nämä kaikki kehittyy, niin me tarvitaan vaikuttavampaa ja isompaa porukkaa siihen Iiriksen ympärille tukemaan sitä ja tekemään sitä työtä. Miten te saatte tämän mallin käyttöön ja miten te pääsette sit myös tähän kehittämisen äärelle? Toki voitte lähteä siihen vaikka nyt heti, mutta meillä on tosiaan tämmöinen ulostulo tuossa marraskuussa, eli 13. päivä marraskuuta Turussa me järjestetään elinvoimaa yrittäjämäisellä osaamisella seminaari, mihin kutsumme teidät kaikki. Eli sinne on nyt tervetulleita kaikki ympäri Suomea ja perinteiseksikin jo mainittu yrittäjyyden ytimessä risteily lähtee sitten vielä illalla tuosta Turun satamasta ja käydään vähän Tukholmassa kierros ja jos haluaa sinnekin lähteä, niin toki pääsee sinnekin mukaan, mutta laittakaa nyt jo kalenteriin tämä, niin siellä tosiaan sitten meidän hienot Naantali ja Paraisten keissit vielä kokonaisuudestaan sekä kuulette myös niiden strategioiden lopputuloksista sekä sitten tämän mallin niin kuin julkaisu on tässä päivässä. YES-verkostollahan on erinomainen jo työkalu ja työkirja tähän kehittämiseen, eli YES-verkoston kuntakäsikirja on nyt jo teidän saatavilla ja ladattavissa tuolta YESin sivuilta, eli sitäkin voi jo lähteä hyödyntämään ja kehittämään, mutta vahvasti kannustamme täältä Varsinais-Suomesta kaikkia mukaan tähän ja saa toki olla yhteydessä meihin ja myös sitten, jos asia kiinnostaa, niin vastailen mielelläni, jos haluatte kuulla lisää tästä hankkeesta tai tästä kehittämiskokonaisuudesta. Hyvä, kiitoksia sinne Turkuun. Pysykää siellä vielä kuulolla. Tänne on tullut chattiin kommentteja ja kysymyksiä teille. Täällä on kommentti, jossa ehkä vähän kritisoidaan sitä, että erilaista tai sitä tuttua pyörää keksitään uudelleen ja rakennetaan näitä tämmöisiä malleja ja strategioita, joita sitten kukaan ei koskaan lue. Tässähän hankkeessa nimenomaan nyt on lähdetty siihen, että ei varsinaisesti tehdä niin kuin strategiaa, se ehkä tuolla sanana näyttäytyy aika vahvasti tuossa, mutta että tarkoitus on nimenomaan, että sen tekemisen ja sen yhteisen keskustelun kautta löydetään ne semmoiset niin kuin käytänteet, jotka jäävät niin kuin elämään ja toimimaan. Eli mun mielestä itsekin olen aika monessa strategiaprosessissa ja erilaisissa hankkeissa ollut mukana, niin tämän hankkeen etu on se, että tässä on suoraan lähdetty siihen käytännön toimintaan ja haettu niitä malleja, miten sitten niin kuin aidosti oikeasti saadaan sinne sitä toimintaa, joka jää elämään. Hyvä kommentti siellä Arjalta. No sitten Ville on esittänyt kysymyksen teille, että kiitokset mallin mielenkiintoisesta esittelystä. Ja esittelyn alkuvaiheella olette maininnut näistä resursseista ja onko pilottikuntien kanssa otettu kantaa tähän aiheeseen, että minkälaisia resursseja vaaditaan tai mitä olisi hyvä varata kuntatasolla strategian toteuttamiseksi? Ja sitten, että onko tähän jo varattu rahaa vai onko tätä mahdollista ylipäätänsä kommentoida? Joo, tämä hankeresurssi meillä on lähinnä meidän hanketiimin niin kuin palkkoihin. Eli meidän maakuntahan on näitä alueita, että me ei hirveän isoja hankerahoja tänne muutenkaan saada. Että mennään aika pitkälti sillä, että tässä on niin kuin, mun ja Sannan sekä meidän ihanan palvelumuotoilija Moonan resursseja. Ja se on kuntien apuna, eli me toimitaan tässä fasilitaattoreina ja tämän niin kuin, strategiaprosessin eteenpäin viejinä. Kuntien ihmisille, ketkä osallistuu tähän strategiaprosessiin itsessään, niin heillä ei ole hankkeen kautta varattu mitään resursseja. Kunta on lähtenyt tähän mukaan sillä omarahoituksella sillä, että he sitten varmistaa, että heidän palkkalistoillaan olevat, niin heille on niin kuin oikeus osallistua näihin ihan sen oman työn kautta näihin strategiaprosessin työpajoihin muun muassa. Jatkosta me ollaan puhuttu sen verran, ja se on ollut aika merkittävässä roolissakin tässä meidän työpajoissa, eli ollaan lähdetty yhdessä kuntien päättäjien ja myös kunnan johdon kanssa miettimään, että mitä meidän täytyy nyt sitten tehdä, että tämä työ sitten nyt kun valmistuu tässä keväällä, niin miten se sitten lähtee eteenpäin. Ja
me ollaan nyt lähdetty jo ihan neuvottelemaan sitten, ja kunnan tietenkin tämä tiimi on siinä avainasemassa neuvottelemaan siitä, että kun sinne budjettiin niitä silmämerkattuja rahoja laitetaan, niin ne siellä sitten todellakin löytyy. Eli se, miten me ollaan varmistettu se, että näissä molemmissa kunnissa yrittäjyyskasvatuksen strategiatyö ja tämä kokonaisuus on jo kirjoitettu sinne elinvoimaohjelmaan ja kuntastrategiaan, ja silloin myös niin kuin tietynlainen oikeutus, että silloin näitä toimenpiteitä tehdään. Ja sitten se lähtee sieltä valumaan sinne budjettikeskusteluihin ja sitten todellakin nyt syksyllä, kun ne aukaisee, me ollaan nyt jo ehdotettu sinne ihan sitä, eli tiimityöskentelyyn osallistuville esimerkiksi opettajille tällaista yhtä viikkotyötuntia, tai mikä se oli nimeltään, ei se ollut viikkotyötunti, vaan vuosiviikkotunti. Vuosiviikkotunti. Mutta tällainen niin kuin minimiresurssi, mikä mahdollistaisi sit ainakin tiimiin osallistuvilla. Niin kuin Paraisten tiimissä esimerkiksi on nyt jo kaikkien alakoulujen, yläkoulujen, lukion edustajat, ja siellä nyt vielä halutaan laajentaa sitä ruotsinkielisen opetustoimen puolelle. Eli kyllähän tämä on sitten myös investointi kunnalle, että sitten jos näkee, että on tärkeää, niin siihen myös resurssoidaan. Mutta se, mitä me halutaan, että tämä ei jää niin kuin yksittäisen opettajan tai sen vaan tiimin jäsenen tekemäksi työksi, vaan sen takia me just pohditaan sitten yhdessä niitä toimenpiteitä, mitkä ohjautuu niin kuin kaikkiin tekijöihin, ja roolissa on myös tietenkin ne ympäröivät kolmannen sektorin toimijat, nuorisotoimi, moni muu. Nyt me esimerkiksi Paraisilla me pidetään tästä aiheesta info, missä on koko kaupungin henkilökunta paikalla. Se on ensi viikon perjantaina, koko henkilöstön info. Me saatiin saman verran aikaa kuin uusi kaupunginjohtaja, eli on ihan merkittävää tekemistä tässä. Mutta vielä mun piti antaa palautetta tuohon aikaisempaankin, eli tähän, niin kuin, että tämmöisiä projekteja ja hankkeita ja kehittämismalleja nyt on ollut maailman sivu. Itsekin allekirjoitan tämän, ja itse olen ollut tässä työssä yli 20 vuotta, ja meidän maakuntaankin on rakennettu 2013 maakunnallinen yrittäjyyskasvatuksen strategia, ja ollaan tehty myös esimerkiksi näitä kuntakohtaisia yrittäjyyskasvatuksen strategioitakin jo tuossa 2005 vuonna ensimmäisiä. Ja uskon, että tämä on tämmöinen jatkuva myös sykli, eli meidänkin tavoitteena on, että me mennään koko ajan eteenpäin, eikä vaan pyöritetä ja keksitä sitä polkupyörää uudestaan, niin kuin Sannakin tuossa sanoi, että tämä asia on mun mielestä ainakin meillä, niin me ei pyöritetä sitä samaa, vaan nimenomaan me luodaan koko ajan uusia, ja koko ajan tulee uusia ihmisiä, että jos mä oon ollut silloin 2000-luvun alkupuolella näissä, niin tässä on aika paljon vettä virrannut Aurajoessa tässä matkalla ja tullut paljonkin uusia toimijoita kentälle, ja koko ajan tarvitaan niin kuin uutta prosessia prosessin päälle. Ja mä näen nyt, että tämä koko hanke ja koko hankesuunnitelma, niin nimenomaan tämän välttäminen on ihan niin kuin siinä ytimessä. Että ei ole järkeä keksiä sitä pyörää uudestaan, vaan nyt niin kuin pitää päästä käytäntöön. Ja ikään kuin myös sen pelkän pedagogisen puolen, niin kuin tuolle puolen, että miten se saadaan niin kuin laajemmin liikkeelle se homma. Ja nimenomaan tekemällä, eikä niin, että se tehdään ikään kuin juuri näin, keksitään pyörä uudestaan. Ja mitä Annikan kanssa olen puhunut, niin me puhuttiin itse asiassa eilen aika pitkäänkin Teamsissa ja tästä samaisesta asiasta. Ja jotenkin niin kuin se, että ne kaikki oikeat ihmiset on paikan päällä ja tekee yhdessä työtä, niin silloin se, niin kuin, se vaan lähtee eri suuntaan kuin siihen pelkkään paperille jääviin sanoihin. Ja kommentoin vielä tätä resurssijuttua. Mä laitoin siihen, että viestinnän tuki, se oli vähän ehkä huono ilmaisu siihen. Tarkoitus on, että tässä mallissa nimenomaan on selkeitä ideoita myös siihen, että miten se resurssien hakeminen tähän, että me ollaan todella paljon käyty sitä läpi noissa työpajoissa, ja siellä on ollut näitä luottamushenkilöitä ja viranhaltijoita paikalla, ja silloin sieltä tulee hirveästi sitä tietoa, että mikä se prosessi konkreettisesti on ja millä tavoin kunnissa kannattaa sitä lähteä hakemaan niitä resursseja tällä työllä. Eli tämä on hyvin tärkeä osa ja tulee olemaan myös tärkeä osa sitten sitä mallia, jonka jaamme
tämä resurssikysymys. Joo. Ja sitten vielä tässä on tullut selkeästi esiin se, että semmoinen niin kuin resurssien näkökulmasta niin se, että löytyy ne semmoiset kellokkaat ja sellaiset, että jollakin on niin sanotusti se orkestroijan rooli siellä kunnassa. Ja se on niin kuin, nyt esimerkiksi Naantalissa, niin me saatiin sinne ihan uusi kaupungin yksi työntekijä, oliko se nyt yritys- ja työllisyyskoordinaattori nimikkeellä, niin hänet nyt niin kuin nimettiin tämän niin kuin jatkotyön myös vetäjäksi. Siis se on hänen toimenkuvassaan. Joo, se on kirjoitettu sinne hänen niin kuin tehtäviin ja silloin todellakin me tiedetään, että kun se on siellä, niin tämä asia tulee edistymään. Ei vaan se, että se on joku pruju, mikä me nyt tuotetaan tästä hankkeesta. Hyvä, kiitoksia. Ja tärkeätähän vielä ehkä kommentoin tuossa, että mikä tässäkin hankkeessa tai mallissa tulee olemaan yksi tärkeä osa on se, että arvioidaan myös sitten sitä, että mitä tehdään, että onko ne toimenpiteet, mitä ehkä suunnitellaan vaikka vuositasolle tai muuta, että onko ne oikeasti sitten sellaisia, jotka vie sitten meitä eteenpäin ja kohti sitä tavoitetta, mikä on sitten siellä yhdessä niin kuin asetettu. Että se on osa sitä niin kuin järkevää strategiaprosessia. Kiitoksia teille. Nyt on vielä ehkä yhdelle lyhyelle kysymykselle ja lyhyelle vastaukselle tässä aikaa. Jos sellainen meidän kuulijoilla on, olkaa hyvät. Voi vaikka avata sieltä mikrofonin ja esittää sen kysymyksen tai sitten kirjoittaa tuonne chattiin. Ja tokihan sitten saa olla joko minuun yhteydessä tai sitten Johanna Vainioon tai Moonaan tai Annikaan siellä ja kysyä lisää. Ja niin kuin tässä jo monen kertaan on esille tuotu, että tämä malli on tässä syksyllä sitten ilmestyvässä ja on sitten hyödynnettävissä teillä kaikilla siellä jos haluatte sitä kuntaa viedä eteenpäin kohti sitä elinvoimaa ja sitä, että se yrittäjyyskasvatus on siellä osa arkea. Ja toki me sitten YES-verkostossa, me aluetoimijat ja sitten tietysti me täällä kansallisessa toimistossa ollaan valmiita sitten tukemaan ja auttamaan siinä prosessissa, että voi olla vaikka minun yhteydessäni käydään sitten keskustelua siitä, että miten voidaan lähteä niin kuin liikkeelle siinä työssä, ja Johanna tuossa näyttikin sen meidän materiaalin, niin sitä voi vapaasti hyödyntää. Ei näytä olevan kysymyksiä, joten kiitän tässä vaiheessa teitä kaikkia. Kiitän siellä Varsinais-Suomen studiota, kiitän Satakunnan studiota Porissa ja kiitän sitten tietysti teitä kaikkia osallistujia ja olkaa kuulolla, tilatkaa YESin uutiskirje ja me järjestetään varmasti tällaisia webinaareja vielä lisää tuossa syksyllä. Ja tulkaa hei sinne seminaariin ja risteilylle sitten marraskuussa, niin siellä viimeistään nähdään. Oikein paljon kiitoksia teille kaikille ja hyvää aurinkoista kevään jatkoa.